Tiedäthän, että Jumala rakastaa sinua. Totta kai, Raamattu sanoo niin, kuinka syvän läheinen, kuinka kauas kantava, kuinka kestävä ja kaiken kattava tämä rakkaus onkaan. Ääretön, mittaamaton rakkaus, joka ylittää meidän käsityskykymme. Tätä mielettömän tuhlaavaa rakkautta kaadetaan sinuun, kunnes olet ylivuotavan täynnä Jumalan täyteyttä. Esitän kysymyksen uudelleen. Tiedätkö todella, kuinka valtavan paljon Jumala sinua rakastaa? Kaipaat niin kovasti sellaista rakkautta. Ne, joiden olisi kuulunut rakastaa sinua, eivät rakastaneet. Ne, jotka olisivat voineet rakastaa sinua, eivät rakastaneet. Sinut jätettiin yksin, mielessäsi kysymys. Rakastaako minua kukaan? Oma Jumalakuvani oli vuosikausia valovuosien päässä rakastavasta taivaan isästä. Ankara ja tuomitseva Jumala vaati ja pelotti. Vasta aivan viime vuosina olen alkanut löytää häntä, tai pikemminkin hän on päässyt pelkojeni muurin läpi. Uskon, että meillä useimmilla on kipeä tarve tiedostaa tämä rakkaus. Haluamme sisäistää sydämemme Johanneksen kirjeen sanat. Me olemme saaneet kokea Jumalan rakkauden läheisesti ja me luotamme rakkauteen, joka hänellä on meitä kohtaan. Jumala on rakkaus. Ne, jotka elävät rakkaudessa, elävät Jumalassa ja Jumala elää heidän kauttaan. Haluamme kokea Jumalan rakkauden läheisesti. Tarvitsemme syvän tietoisuuden Jumalan rakkauden todellisuudesta meitä kohtaan. Jumala haluaa rakkautensa olevan meissä voimavara, joka auttaa ja lohduttaa kaikkein vaikeimpinakin aikoina. Saamme tulla aktiivisesti tietoiseksi Jumalan rakkaudesta. Johannes kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään Jumalasta, joka on rakkaus. Jakeessa 10 hän sanoo, siinä on rakkaus, ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Kun puhuimme mielen linnakkeista, totesimme, että Jumalan sanaa kannattaa mietiskellä. Sama pätee Jumalan rakkauteen. Kun ajattelemme Jumalan rakkautta, opettelemme ulkoa kaikkia niitä Raamatun paikkoja, joissa siitä kerrotaan, ja kun tunnustamme niitä ääneen, tulemme askel askeleelta paremmin tietoisiksi Jumalan rakkaudesta henkilökohtaisesti meitä kohtaan. Saamme luottaa tässäkin, että tietoisuus hänen varauksettomasta rakkaudestaan tulee yhä todellisemmaksi. Kun Jumalan rakkaus tulee meille todelliseksi, siitä seuraa myös muiden Raamatun paikkojen syvempi avautuminen. Tämä rakkaus karkottaa kaiken pelon. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Joka pelkää, ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa, kirjoittaa Johannes. Ilman Jumalan rakkautta meissäkään ei ole rakkautta, mutta me rakastamme, koska hän on ensin rakastanut meitä. Todellinen rakkaus merkitsee myös sitä, että pidämme hänen käskynsä. Jumalan armo vaikuttaa meissä rakkautta, jolloin hänen tottelemisestaan tulee meille ilo eikä raskas velvollisuuksien taakka. Rakkaudessaan Jumala antoi poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän ja tämä elämä on hänen pojassaan. Tiedämme myös, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme hänet, joka on todellinen. Me olemme hänessä, joka on todellinen, hänen pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on tosi Jumala ja iankaikkinen elämä. Isän Jumalan rakkaus olkoon väkevänä meidän kaikkien kanssa.